Terve! Tulipa käymään tässä perjantaipäivän päätteeksi päiväkodin remonttityömaalla. Toimenpidealue 1 ollaan ja tuossa muistelin, että mitä edellisillä videoilla on kertonut, niin ainakin aikataulusta arvioin, että kokonaisuus pitäisi marraskuun loppuun mennessä olla valmista. Tämä ensimmäinen puolisko on valmis toivottavasti ensi viikolla. Viimeistelytöitä tältä vielä vähän puuttuu. Väliovet ja listatukset on vaille ja vähän vielä noita IV-asennuksia näyttää olevan kesken. Mutta työmaa on tältä päivältä rauhoittunut, niin nyt on hyvä näyttää sitten teille, että miltä täällä työmaalla näyttää. Joo, pikkusen ollaan aikataulusta jäljessä. Kerroinkin edellisellä videolla, että tämä kantavan seinän kohta on rakenteeltaan sellainen, että siellä on niin kuin ikään kuin sokkelirakenne, mikä nyt sitten on tätä maaperästä tuohon tehty. Sitä haluttiin tuossa kunnossapitomestari Ylösen kanssa niin sanotusti pelata varman päälle ja pyydettiin urakoitsijaa piikkaamaan tuosta sitä lattiaa auki, että oltaisiin nähty se sokkelirakenne, että olisiko meillä ollut mahdollisuus tehdä sinne ihan niin kuin konkreettinen kapillaarikatko. Ja se tietenkin otti vähän ylimääräistä aikaa ja siitä syystä ollaan osittain vähän aikataulusta jäljessä. Ja sitten ehkä toinen viikko jostain muista syistä. Lopputulema on kuitenkin se, että alkuperäisen suunnitelman mukaan on edetty. Kapselointi on tehty tuohon ja kaikki väliseinät on ollut irti lattiasta ja meillä on nyt yhtenäinen kosteus- ja haitta-ainesulku täällä uuden lattian alla. Ja kuten nähdään, niin siellä on nyt jo seinien alaosat kaikki kunnostettu. Uudet lattialämmitysputket ja sähkökaapelit asennettu. Uusi lattia valettu ja sen jälkeen vielä tasoitettu kertaalleen ja nyt sitten uusi vinyylimatto asennettu. Kaikki seinät on maalattu. Siinä on päässyt nyt sitten kunnan insinööri käyttämään arkkitehdin taitoja. Hupsista tuli harmaat seinät. Katto on tommonen järjestelmäkatto. Siellä on tommoset uudet LED-paneelivalaisimet. Ja tuolla on vielä vähän IV-asennuksia kesken. Siellä on semmonen, mitä ei vielä edellisellä videolla tiedetty, niin yksi semmonen hyvä havainto. Tuolla oli semmonen ilmavuotokohta tuolla katossa ja sieltä on sitten voinut päästä sitten ullakolta jotain. Ei niin puhdasta ilmaa ehkä, niin nyt on saatu semmonen paikka löyty ja saatu tiivistettyä. Ja yksi mahdollinen altisteen lähde on blokattu pois. Tuosta lähtee se turpotunneli tuonne laajennusosalle ja tähän koppiin tehtiin yksi väliovi lisää, jolloin saadaan tuolta, miten mä sanoisin, vanhalta puolelta sitten käytännöllisempi kulku tänne yhdyskäytävälle. Täällä on nukkari. Alkaa olla jo hyvin valmiin näköistä. Akustiikka vaikuttaisi aika hyvältä tuo, nimittäin nyt sitten semmoista akustoivaa materiaalia tuo kauttaaltaan. Siinä oli ennen takka ja savupiippuja. Nyt ei ole siitä enää kuin muisto jäljellä. Urakoitsija on vähän ilmoitellut tuossa, että ensi viikon loppupuolella olisi täältä homma selvillä ja tarkoittaa sitä, että sitten käyttäjän kanssa järjestellään siihen semmoinen muuttopäivä. Ja ainakin noita kalusteiden kantoa meillä on sitten edessä pidettävä semmoiset tehokkaat talkoot, että saadaan mahdollisimman nopeasti siirrettyä toiminta tänne ryhmään. Lapset varmaan osaa sitten joku aamu tulla toisesta ovesta sisälle. Tästä se vaan pikkuhiljaa meinaa tämäkin homma valmistuvaa. Päästään sitten siirtymään tuonne toiseen päätyyn ja siellä samanlainen remontti edessä. Nyt sitten
tilaajasta johtuvista syistä ollaan semmoinen viikko annettu lisää aikaa urakoitsijalle ja joulukuun alkupuolella sitten on näillä näkymin koko homma valmis. Toivottavasti ei tule vastaan mitään isoja yllätyksiä. En ainakaan usko, pitäisi olla vielä selkeämpi tuo toinen pääty kuin mitä tämä. Ei esimerkiksi purettavaa takkaa ollenkaan. Hyvä, kiitokset videon katselusta ja palataanpas taas asian ääreen ja jotakin uutta mielenkiintoista kerrottavaa on.